Kaisa ja tässä on Annika. Me ollaan tulevaisuuden ilmastoviisas maataloustuotanto Etelä-Pohjanmaalla -hankkeesta. Tänään me ollaan täällä Luopajärven tilalla, missä toimenpiteenä on kokeiltu nurmen eri niittokorkeuksia. Ja meillä on täällä tilalliset kertomassa, että mitä täällä nyt sitten on tällä kertaa tehty. Täällä on suoritettu erilaisia niittokorkeuksia, että on haettu lyhyempää ja pitempää niittosänkeä nurmille. No sellaiset asiat, että esimerkiksi melko lyhyt sänki on kuumalla kelillä aiheuttanut sitä, että se on palanut ja sitten se on huonosti lähtenyt käyntiin. Eli sitten on vähän niin kuin, että mikä vaikutus sillä pidemmällä sängellä olisi siihen käyntiin lähtöön sitten. Kyllä siinä sellaisia on, että toivottaisiin, että sinne ei tulisi rehuun mukaan kaikkia niitä epäpuhtauksia sieltä pohjalta, että jos sinne on jotain jäänyt, niin sitten niitä tulisi vähemmän. No joo, kyllä sen verran on havaittu eroja, että tuo pitempi sänki on etenkin jättänyt vähän lakokasvustoon aiempaa satoa, että sen kanssa oli hieman haasteita, mutta lyhyemmällä sängelläkin tällaisena suotuisena vuonna kasvu on ollut hyvin nopeaa. Siitä tuossa keskusteltiin, että se vaikuttaa jonkin verran tuo niittokorkeus tuohon niin kuin sadon määrään. Siitä ilmeisesti tutkimuksiakin on tehty, mutta toisaalta taas sitten täytyy miettiä se kasvin olosuhde parhaaksi mahdolliseksi, että se lähtisi sieltä hyvin käyntiin. Että se liian lyhyeksi vetäminenkään ei sitten taas tuota haluttua lopputulosta sen kasvun kannalta. Kasvukaudella 2022 kokeilulohkolta tehtiin 4 satoa. Näytteet otettiin 3 viimeisestä sadosta. Toisessa nurmisadossa ei vielä ollut merkittävää eroa niittokorkeuksien välillä. Kolmannessa ja neljännessä sadossa korkein eli 13 cm niittokorkeus antoi suurimman rehusadon. Toisen, kolmannen ja neljännen sadon yhteenlaskettu satomäärä oli suurin 13 cm niittokorkeudella. Korkeimmalla niittokorkeudella saatiin myös sidottua eniten hiiltä biomassaan ja kasvatettua peltoon jäävän hiilen määrää. Tämä kokeilutoimenpide toteutuu myös kasvukaudella 2023, joten lisää tuloksia on luvassa. Kiitos vielä tilallisille, kun saatiin tulla tutustumaan tähän toimenpiteeseen.